Hieno peli, pojat. Hyvä. Aloitellaan illan jälkipelit. Inter Knistan. Aloitetaan Eetu susta. 3-0 voitto, kauden eka nollapeli. Mitkä fiilikset? Mahtavaa, ei paljon paremmat vois olla. Tosi hieno esitys äijiltä. Taas puolustettiin tosi hyvin. Niin kuin ekakin peli. Siinä tuli sitten se yksi maali, mutta nyt pysyi nollat, niin on kyllä tosi ylpeä. Hyvä Jussi, sama 3-0 voitto, onneksi olkoon sulle kauden avausmaali. Hieno tuuletus, hyvä tuuletus katsomaan ja kyllä arvostan, mä tykkään. Miten Jussi sun ajatukset pelistä ja kertaa vähän vielä fiiliksiä sen maalin jälkeen? No pelistä mun mielestä oltiin eka puolella aika hyviä, että aika totaalista kontrollointia. Oli paljon paikkoja. No toka puolella kyllä me tiedettiin, että Knistan tulee kovempaa ottaa riskejä, niin kyllä me ihan hyvin puolustettiin. Ei niillä ollut mitään hirveän vaikeita pahoja paikkoja ja sit lopussa kun otti riskejä, niin tehtiin sitten vielä pari maalia lisää. Kulmia tuli paljon. Kulmia tuli joo. Ehkä mä hyökkäyskulmista olisi pitänyt yksi maali taas tänään tehdä, mutta eiköhän siihen keskitytä taas vähän viikolla ja ensi pelissä paremmin. Niin se oli 27 minuuttia ja 9 kulmaa oli siinä kohtaan tilastoissa. Niistä oli muutamia vaarallisia tilanteita. Albi pääsi puskemaan siitä yhdestä, mikä Ojala nappasi sieltä takakulmasta. Miten muuten hyökkäyspelin osalta niin tekeminen, siinä oli tosiaan vähän kaksijakoinen matsi sen osalta, että ensimmäinen puolisko teidän kontrollissa pääste niin Knistan joutui puolustamaan aika syvältä. Miten se murtautuminen teidän mielestä onnistui? No oli muutama paikka, missä olisi voitu nopeammin mennä boksiin, käytiin vähän hieroa siihen boksi ympärille, mutta kyllä me tarpeeksi saatiin kuitenkin sellaisia paikkoja, mistä pystyttiin tekemään maaleja. Että kyllä jos eka puolelle tekee 1-2 maalia, niin se pitäisi riittää, että jos saa sen 2 maalin johon tai yhdenkin, jos me puolustetaan hyvin, niin se riitti tämän. Miten Eetu, se Jussin tekemä avausmaali, sä olit käynnistämässä sitä tällaista Albin kanssa täältä oikealta puolelta läpi silleen, että Aksel ja Essomba pääsi sitten pelattiin Krebsille ja sit Jussi viimeisteli, niin onko toi semmonen treeneissä käyty kuvia läpi, että oikea laitapakki avaa ja vasen laitapakki viimeistelee sieltä vai mikä ajatus siinä? Ei se ehkä ihan siitä. Se vaan sattui tulee sillä. Mä olin melkein purkamassa sitä palloa pois siinä ja sitten mä näin, että siinä avautui, että tuolla oli vähän tilaa niin pääsi sieltä vaan ja sitten päästiin hyvin kombinaatioon siitä. Oli ihan varma, että Jussi laittaa ohi vielä, mutta... Hyvä luotto. Joo, tosiaan toinen jakso sit alkuun varsinkin jouduttiin ottaa vähän syvemmältä Knistania vastaan oikeastaan vähän sama mitä toiset tuossa kupsimatsissa viime viikolla, niin oliko siinä, tai oli tiedossa, että Knistan nostaa riskitasoja, mutta mikä fiilis oli sitten niiden vastahyökkäyksiä? Siinä oli toisen puolen alkuun saitte pari vastahyökkäystä, mutta niitä ei sitten pystytty hyödyntämään. Joo, ehkä mä ois pitänyt sitten vähän yrittää pidempiä hyökkäyksiä siinä, kun niillä oli sitä painetta, niin sitten me oltiin vähän muutama aika ahtaisen paikka, että koko ajan oltiin tuolla painimassa ja pistettiin vaan palloa yli, että annettiin vähän liian helposti ehkä pallo niissä vastahyökkäyksissä Knistanille. Muutama pidempi hyökkäys, niin oltaisiin saatu niitä vähän puhtia pois ja itselle rauhaa. Kyllä. Mitä Eetu? Ei, mun mielestä selvittiin hyvin myös se vanhempi jakso siinä. Jouduttiin puolustamaan, mutta ei silti saanut kovin hyviä paikkoja siinä luotua, vaikka oli painetta. Niin, siinä oli, itsekin joudut pari kertaa torjuntatöihin. Sitten oli se Knistanin vapari siinä Roma laukomassa sitä yläriman kautta yli. Minkälaisia ajatuksia siitä? En mä oikein nähnyt mistä se pomppasi, mutta pomppasko se on jalasta vai mistä? Siis se joku kaatui siihen mun eteen ja sitten oli sitä selkeää. Se olisi ollut aika epäonninen, jos olisi siitä maaliin mennyt. Se olisi tullut suoraan varmaan mua päin, mutta onneksi on siihen yli. Hyvä, toi viime kauden alku muistetaan Knistan siellä ekas matsissa sarjanousijana, sieltä ei pystytty raapimaan pistein. Nyt oli vähän samat lähtötilanteet, Liigacupin mestaruus.
Knistan vastassa. Sielläkin aika nimekäs nippu. Nyt 2 pelin jälkeen 4 pistettä plakkarissa, niin miten teidän fiilikset, näkemys, että onko alkukaudesta pystytty toteuttamaan niitä talvella onnistuneita juttuja? No kyllä mä oon tyytyväinen tähän 4, että 6 olisi kyllä ollut otettavissa, että silleen vähän harmittaa, että totta kai 6 on parempi kuin 4, mutta silleen 2 kotipeliä alkuun, niin ehkä tämä 4 oli semmoinen minimi kautta hyvää tulos saa tähän. Että kyllä tänään oli semmoinen fiilis, että tänään ainakin pitää voittaa niistä. Että jos saa 2 kotipeliä ja tälleen, niin 4 on niin hyvä, tästä on hyvä lähteä jatkaa. Kyllä. Mitä Eetu? Joo, ihan samaa mieltä. Jotenkin ollaan nyt saatu pidettyä se itseluottamus paremmin tuohon pelaamiseen kuin viime kaudella. Ja saatiin jatkettua sen talikauden hyvää rytmiä, niin ehkä siitä on opittu kanssa sitä. Kyllä. Mites nyt pari aika haastavaa vierasreissua edessä, minkälaisia ajatuksia Oulu, Vaasa? Ei kovin haastava. Imo. Siinä on Tamperekin välissä. Vahva luottaja kaikki. No on meillä parempi tilanne lähteä todellakin niin vieraspeleihin, että korkea itseluottamus ja ei Oulu ja Vepsikään nyt mitenkään hirveän hyvin ole mun mielestä pelannut. Kyllä meillä on tosi hyvät maistot ottaa sieltä molemmista vierasvoittoa. Kun vaan jatketaan tätä samaa peliä ja vietetään omissa nolla. 6 pistet maaseudulta, ei sen... Varsinkin Oulusta pitää hakea. Hyvä, oliko yleisössä kyssäreitä sieltä? Joo, me käydään Junnojen kanssa paljon läpi just niin kuin halutaan avata alhaat ja pelaa sitä. Mä laitoin itse asiassa poikien ryhmään tuossa viestiä siitä, että katsokaa se eka maali, että se oli niin kuin malliesimerkki siitä, miten pitää lähteä niin kuin oikeasti rohkeasti. Se oli niin kuin mahtava avaus, miten siitä niin kuin lähdettiin eteenpäin. Niin, onko teillä joku, niin kuin, haluuks Vesko tuoda sitä teille, että pitää lähteä tälle niin kuin pelaamaan niitä juttuja, ettei lähdetä roiskimaan, vaan annetaan se, niin kuin se hyvä. Kyllä todellakin. Se on ihan niin kuin yksi isoimmista jutuista meidän pelitavassa. Siinä on paljon etuja silloin, kun se toimii. Ja nyt se on toiminut mun mielestä ihan hyvin. Saadaan vastustaa tulee korkealle ja sitten aukeaa tiloja muualle. Mun mielestä se on kyllä hyvä juttu. Mutta sitten ei ole kielletty heittää sitä pitkää palloa, ettei mitään turhia riskejä kuitenkaan. Että silleen niin taitotasoa ja tämmöinen tilanteen kautta pelataan kuitenkin. Että silleen, että meillä on se että selkeäkin vaihtoehto olemassa nyt, että ei ole pelkästään sitä pientä. Et sitten vastustaja joutuu vähän ehkä miettiä, jos me lyödään pitkään, että siellä on vaikka Jasse, joka voittaa sen pallon, että uskaltaako enää pressaa niin paljon. Niin se on varmaan ehkä yksi semmoinen riskitason hienosäätö, mikä siitä viime kauden opetuksesta ehkä tälle kaudelle näkynyt erona. Voi olla joo. Joo, kyllä se varmasti yksi on. Hyvä. Muita kyssäreitä sieltä? Ei oikeastaan minkäännäköinen kysymys. Aika monta kertaa kuulin tässä matsia, että onpa Knistan huonoa ja viime matsissa onpa Kups huonoa, mutta eihän se ole mitenkään siitä kyse, että Knistan tai Kups olisi huonoa, vaan siitä, miten me itse pelataan. Miten pystytään niin pressaamaan niin voimakkaasti, että niin se vastustaja peli jää niin vähän niin kuin telineisiin, niin kehottaa kaikki hiukan sitä itsetuntoa nostattamaan silleen, että ehkä tässä on kyse siitä, että Inter on niin hyvä, että ehkä se vastustaja ei olekaan niin huono. Tämmöinen juttu, niin kuin, mitä mä oon itse havainnut, mun mielestä niin tämä peli menee niin hyvin, että kaikki niin kuin, mitä lähdetään pressaamaan ja muuta, niin mun mielestä se toimii helvetin hyvin. Hyvä, että... Kyllä. Ei varmaan esimerkiksi viime vuoden mestarit tässä niin paljon huonontunut, että se on meidän enemmän hyvyyttä ollut. No, sitä mä just, että ei tässä niinku vastustaja ei välttämättä huomioida. Mä luulen, että tässä on enemmän kyse siitä, että Inter pelaa ihan helvetin hyvin. Ja etenkin niinku vastustajan päässä kun ollaan, niin hyökkäys toimii helvetin. Ja se pressi ja se kaikki, niin se on helvetin hyvä. Mä tykkään. Ja keskikenttä Kaikki toimii koko siis ihan maalivadista ysiin, niin kaikki toimii. Niin, jos viime pelin nyt pieni, no oikeastaan ainoa muutos, mitä kokoonpanon osalta tuli, että Iiro oli tänään pois ja Jasse tuli kärkeen ja Axel pudotettiin ysi paikalta, niin oliko siinä teidän mielestä niin kuin isoa taktista eroa tai muutosta siihen pelitapaan, millä tänään lähdettiin?
Ei siinä mun mielestä. Ei, meillä on hyvä iso rinki ja paljon hyviä pelaajia. Siihen keskiakselille varsinkin on tosi paljon pelaajia, niin sitten valitettavaa, että Irro tuli loukki, mutta onneksi meillä niin löytyy hyviä korvaajia siihen tilalle. Hyvä. Oliko muita kyssäreitä? Jes. Se on kummallekin. Eetulle näytti, että tuli monta kesoja, poimit niinku Marjan maasta, eli varmasti lannisti naapurilta. Oliko se niin helppoa, kun se katsomulla näytti? Sano suoraan. Se tänään tuli. Kyllä mä oon ainakin itse luottamassa lähteä hakemaan niitä palloja tänään. Ottaa korkean boksiin maan. Joo, muutama hait kyllä todella komeasti. Se oli todella hieno katsoa. Sieltä niinku voittopäitten joukosta, niin kädet nousee ja liimaa. Se oli hieno katsoa. Ja sitten Jussille, niin sinä kun teet maalin, niin katsoitko oikein kaikessa osa tohon koloon pistän ja pistit kylmän viileesti, vai oliko vaan, että silmät kiinni ja tsekällä? Katsoin, että tulee mulle ja mä katsoin, että mä veskaan oikealla tuossa noin puolen metrin tilaa, että tohon mä sen laitan. Ja se tuli silleen aikanaan takaraivosta, että ei hirveästi ruvennut miettiä sitä. Vähän sitten itsekin yllätyin. Ammattimies. Ammattimies. Meni sen maaliin. Jes, hienoa. Hyvä. Viimeinen kysymys, jos sieltä. Okei, kun mietitään niinku teidän pelaamista tai oikeastaan niinku sitä niinku, että ketkä on teidän niinku suurimmat innoittajat tai idolit, jos mietitään niinku kansainvälisistä futareista niinku teidän pelipaikkaan nähden, niin ketkä on ne niinku ne henkilöt, ne pelaajat? No mulla on ainakin Varsas Ter Stegen ollut pitkään. No joo, okei. Se on aika täydellinen peska mun mielestä. Ei huono. No mä oon ollut aina Brasilia-fani, niin mä oon tykännyt Marceloa katsoa. Joo. Vanha pörräpää, kyllä. Hyvä. Hei, kiitos Eetu, kiitos Jussi. Vielä kerran onnittelut. Seuraavaan